sieltä maalin eteenään, se menee koko komeuden läpi ja IPK kääntää vasta iskuun. Kahdella kahta vastaan Sikorskin hyvä jako, loukaus lähtee ja komea on. Sisu Heikkerin torjunta, räpylä heiluu. Jäitä pitkinä laukaus tulee, tässä ei ole Heikkerillä minkäännäköistä ongelmaa ja jälleen nämä jokerit purkaa kiekkoa keskialueelle. Siinä oli jopa 2-1 mahdollisuus ja Tuomala erinomainen katko ja laukaus lähtee Heikkiseltä. Jokerit on saanut kuitenkin selkeästi paineen ja sinne IPK päätyy heti tuon ylivoiman jälkeen. Pieni feikki ja laukaus lähtee. Erittäin hyvä torjunta Parviaiselta. Siinä malttaa Rasmus Lahnavik odottaa. Saa kiekona vielä takaisin ja kolmella pelaajalla iskee IPK päälle. Kuusla pitää kiekon edelleen hyökkäysalueella. Kuusla tulee taidokkaasti keskustaan. Nämä laukaus jää tästäkin ja puuttumana. Vilppula pelaa viimana kautta. Tuomala levittää. Kuti lähtee ja kiekko tulee sieltä Parviaisen jalkojen välistä, mutta ei mene maalia kohdena. Mikkonen. Sanoin kyllä äsken Manninen, en tiedä mistä se tuli, mutta sanotaanko näin, että Aivot tekee tänään jotain ihana muuta. Sitten tulee Kuusla hyökkäysalueelle. Kuusla vetää! Kuusla laukaus. Parviainen torjuu kahteen kertaan. Nyt oli Emilä Kuuslalta terävää tekemistä ja tätä hän parhaimmillaan pystyy tekemään. Nyt tässä kaikessa tekemisessä oli myöskin se ihana loppupiste, eli laukaus kohti maalia. Ja siitä ajaa Häkkilä. Ei tule vieläkään ottelun avausmaalia. Nyt on jo 25 minuuttia palattu varsinaista peliaikaa ja maalin maali ei ole nähty. Sitten Liuksiala tarjoilee ja seuraavaa kutia tulee. Parviainen torjuu tämänkin Rasmus Lahnavik oikeaan käteen. Taisi olla itse asiassa kiekko, joka sinne tulee. 5-3 vastaan. Nyt on IPK:n paikka siirtyä ottelussa 1-0 johtoon. Ringe kääntää maalin eteen. Ringe vielä uudestaan. Voittaa kakkoskiekon itselleen ja sulku virittää ja Santeri sulku räväyttää tämän pelin 1-0. Sulku painaa kauden neljännen maalinsa. Kauden 5. tehopiste kotiyleisö viheltää, mutta se ei paljoa Santeri sulkua hätkähdytä. Kuten tuossa haastattelussa tuli todettua, 20. sulku latoi viime kaudella peräti 3 hattutemppua. Nyt on yksi maali tälle iltaa tehtynä. Häkkilä levittää. Ja sieltä Timonen laukoo. Pieni on kulma, mutta Samuel Timonen painaa 5-3 ylivoimalla 2-0. Toinen perättäinen 5-3. Toinen perättäinen maali. Ja tällä kertaa maalinen tekijänä on Samuel Timonen. Monia tärkeitä asioita tänään tapetilla. Kuusla kiekon kanssa hyökkäysalueella pyörittää. Kääntää vielä sieltä. Vanhanaikaisella Kuusla jättää. Kiekko maalin eteen ja Linde kaventaa 2-1. Ja kuten arvata saattaa, Nurnissa pauhaa siihen tahtiin, että hyvä ettei katto lähde lentoon. Onni Linde maalin tekijänä ja Jokerit kaventaa. Onni Linde kauden 4. maali. Hermestä vastaan 2 maalia. Nyt onnistuu toisessa ottelussa putkeen. Tuomala. Riku Tuomala levittää. Uudestaan poikittain syöttö. Kuusla hakee takaa tolpille. Hakee siinä Valtteri Vilppula lapaa. Jollenkaan hassumpi yritys. Ja nyt jopa 2-1 vastaanaan tulee vieraalta. Sulku vetää. Näin ne pistää Jokerit ylivoimapelin pyörimään. Lembäri laukoo, pyrkii matalaa laukasta takaa tolppaa kohden. Siinä on kuitenkin Osenieks välissä. Ja meteli yltyy, taputus yltyy. Samalla kun nämä Jokerit pyörittää ylivoimaa. Kansa vaatii maalia. Forslund keskustaan, kun tilanteen Parviainen torjuu. Toinen paikka menee maalin ohi. Siinä menee yksi Kalpa pelaajista nurin, siitä ei kuitenkaan enää jatkotoimenpiteitä tule. Linde haastaa pienet jalkakisut, Linde kääntää maalin eteen. Olipa taidokas syöttö. Iso jäähynä tappo tähän ottelun kolmanteen erään. Se on tärkeää kestää, jos meinaa pisteitä ottaa Jokereille lisää momentumia. Salonen laukoo ja sieltä se tulee! Samuel Salonen laittoi maalia tilaukseen ja tällä kertaa mies on itse kokki, tarjoilija sekä nauttija, kun tämä kiemurtelee ja kaartelee, etsii, jättää vielä Häkkilälle, Häkkilä ringille, nyt syöttö vähän nousee, Karla yhtä vastaan, Jokerit vasta iskuu, Heikkinen vetää, mailot lentää, ei tule maalia, Hannes Häkkilältä lähtee maila ja Parviainen ilmiömäinen venytys, nyt on Jokereilla.
paikka ratkaista peli. Jeskanen kääntää vielä takatolpille. Parviainen pomppii. Seuraava paikka. Timonen. Ja Jokerit kääntää vasta iskuun. Siinä on Halonen ottamassa kuitenkin tätä hyökkäystä vastaan. Heikkinen jättää vielä toiseen antoon. Ja sieltä tulee tämän ottelun ratkaisu. Forslund tulee ja hänen kauden ensimmäinen maali tulee herkulliseen paikkaan, kun se ratkaisee Jokerien voiton, kun 1.29 jää jatkoaikaa jäljelle. Siinä oli käytännössä 90% tämän jatkoajan osalta. Jokerit hallintaa ja lopulta näillä kauniilla veiveillä Heikkinen tarjoilee ja Alexander Forslund kauden ensimmäinen maali ja sillä hän napauttaa isota 2 pinnaa Jokereille, ja kun viime kaudella 4 kertaa tuli pataana Jokereille IPK:lta, niin kauden ensimmäinen kohtaaminen ja viime kauden pistetykki Forslund ratkaisee pelinä. Jokerit voittaa 3-2.